No niin. Tervetuloa IPD ja muut suolistosairaudet ry:n asiantuntijaluennolle. Tämän päivän asiantuntijana meillä on Kipu ry:n hankeasiantuntija Jenni Tarhanen sekä sitten kokemustoimija Kiti Keskipetäjä. He saavat tässä tosiaan ihan piakkoin puheenvuoron illan aiheesta, mikä on suolistosairaudet ja kipu. Ja tästä live-luennosta ja tallenne sekä meidän tänne Facebook-tapahtumaan sekä myöhemmin sit se on katsottavissa myös tekstitettynä YouTubesta. Meillä on luennon jälkeen aikaa kommenteille ja kysymyksille. Ja totta kai kysymyksiä ja kommentteja voi laittaa koko luennon ajan, mutta vastaillaan niihin sitten siellä lopussa yhtenä rykäyksenä. Ja tervetuloa siis mukaan, ja mä annan tästä nyt sitten Jennille ja Kitille sitten puheenvuoroa. Joo, kiitos ja tervetuloa kuulolle mun puolesta. Kiva, kun saatiin täältä Suomen Kipu ry:stä tulla pitämään tänne luentoa kipusta ja suolistosairauksista. Ja meidän tämän illan luento on koottu tämmöisistä palasista. Eli ensin mä aloittelen tässä puhumaan kipusta ja siitä, mitä kipu on. Ja sitten kuulette vähän Kitin omakohtaisia kokemuksia kivun ja suolistosairauden kanssa elämisestä. Ja sitten sen jälkeen mä tuun puhumaan teille vielä omahoidosta. Ja sitten lopuksi, niin kuin tuossa äsken kuulittekin, niin otetaan kysymyksiä sen, mitä tähän tuntiin ehditään. Mutta me aloitetaan kivusta. Eli monesti me ajatellaan, että kipu olisi aika harvinaista. Ja monella teistäkin voi olla semmoinen kokemus, että on sen kipuoireen kanssa aika yksin. Koska se kipu harvoin meillä näkyy päälle. Ja me saatetaan myös vähän arastella siitä puhumista tai ei oikein tiedetä, että millä me siitä kivusta voitaisiin vaikka ihan niille lähimmille ihmisillekään puhua. Mutta todellisuudessa kipu on tosi yleistä. Eli käytännössä kaikilla on joskus kipuja ja kipujaksoja elämän eri vaiheissa. Kipujen määrä vähän yleistyy, kun mennään ikäryhmissä ylöspäin. Eli keskimäärin siellä eläkeikäisillä on enemmän kipuja kuin sitten nuorilla aikuisilla. Mutta kaikissa ikäryhmissä on yleensä hieman yleisempiä kuin ajatellaan. Et pitkittyneen kivun kanssa elää noin joka viides suomalainen, eli 20%. Ja päivittäisen kivunkin kanssa elää noin joka seitsemäs. Eli jos miettii jotakin omaa lähipiiriä tai omaa työpaikkaa, niin keskimäärin siellä joka viidennellä on pitkittynyttä kipua ja joka seitsemännellä on sitten semmoista kipua, joka on ihan päivittäistä. Ja miksi meillä sitten ylipäänsä on kivun tunne tai kipua? Niin kipu on meidän kehon tommonen suojamekanismi, ja sen tarkoitus on ensisijaisesti pitää meidät turvassa. Ja me tiedetään tämä muun muassa siitä, että vaikka sanoinkin tuossa äsken, että kaikilla on joskus kipua, niin on olemassa semmoinen harvinainen, todella todella pieni määrä ihmisiä, jotka ei tunne kipua ollenkaan. Ja heidän elinikä on yleensä tosi paljon lyhyempi kuin keskiverto ihmisen, jolla sitten kivun tunne on, koska se kipu varoittaa meitä vaaroista ja opettaa meitä välttämään tiettyjä juttuja. Et se kipu ikään kuin huutaa meille, että tätä tarvitsisi varoa, tai älä tee näin, tai sun pitäisi nyt tehdä jotain toisin kuin mitä nyt teet. Ja siksi kipu jää meille tosi hyvin myös muistiin. Et esimerkiksi kun lapsi painaa käden kerran hellalle, niin usein ei tee sitä toiste, kun siitä kivusta jää meille niin vahva muistijälki. Mutta tämmöisen akuutin kivun lisäksi, mitä on juuri tuommoinen hellalle painettu käsi tai vaikka astuminen jonkun terävän esineen päälle, niin meillä on myös, tai joskus se kipu saattaa pitkittyä, ja silloin pitkittyessään se voi toimia hieman eri tavalla kuin silloin, kun se on tuommoista akuuttia kipua. Ja silloin sieltä taustalta ei välttämättä löydykään mitään selkeää vammaa, niin kuin vaikka silloin, kun laitettiin se käsi hellalle, niin palovammaa tai mitään vauriota tai semmoista asiaa, miltä olisi tarpeen suojautua esimerkiksi pitämällä sitä aluetta paikallaan. Ja esimerkiksi pitkäaikaissairaudet, suolistosairaudet joskus, tai parantuneiden vammojen jälkitilat esimerkiksi, voi aiheuttaa semmoista kipua,
joiden taustalta ei sitten löydykään mitään semmoista selkeää vauriota tai vammaa. Ja aina tosiaan se kivun syy ei ole selvillä, mutta silloinkin me voidaan sitä kipua hoitaa ja siihen kipuun voidaan vaikuttaa. Ja mä kerron siitä teille vielä tuossa myöhemmin vähän lisää. Ja nämä ei myöskään sulje toisiaan pois, että meillä on erityyppisiä kipuja. Et suolistosairauksissa voi olla kipua, jolle pystytään osoittamaan selkeää muutosta elimistössä. Esimerkiksi tulehdus on käynyt pahentumaan ja siitä johtuu kipu. Tai sitten voi olla kipua, jolle me ei osata sanoa, että no, täällä nyt on vaurio tai vamma, joka sen kivun aiheuttaa. Ja jos te olette kuuntelemassa, koska teillä on omakohtaista kokemusta suolistosairauksista, joko itseltänne tai läheisten kautta, niin ehkä tunnistattekin tuota viimeistä palluraa tuossa, että pitkäkestoinen kipu on yleensä aika aaltoilevaa. Se tarkoittaa sitä, että joskus ne kivut voi olla poissa pitkiäkin aikoja, tai ne voi olla jonkun aikaa lievempiä. Ja toisinaan taas sitten voi olla, että kipu on siellä mukana joka päivä tai on semmoisia kivun pahenemisvaiheita. Ja tämä on kroonisessa kivussa yleisesti yleistä, mutta erityisen yleistä suolistosairauksiin liittyvässä kivussa tämä aaltoilu. Ja vaikka se kipu ei olisi jatkuvaa, vaan tuommoista toistuvaa, ei välttämättä joka päivästä tai joka hetkistä kipua, niin me voidaan suolistosairauksienkin yhteydessä tai siihen suolistosairauksien liittyvään toistuvaan kipuun liittyen puhua pitkäaikaisesta tai kroonisesta kivusta. Mä itse käytän yleensä ennemmin termiä pitkäaikainen kipu, mutta voi käyttää myös kroonista kipua. Usein ajatellaan, että se krooninen tai pitkäaikainen kipu, niin sen täytyy olla semmoista kipua, joka jatkuu koko ajan. Mutta niin ei ole, vaan esimerkiksi just suolistosairauden aiheuttama kipu tai vaikka toistuva migreeni, niin voi olla myös pitkäaikaista tai kroonista kipua. Ja nyt jos oltaisiin jossain live-luennolla tai jos mä voisin nähdä teidät, niin mä kysyisin, että kuinka moni on kuullut tämmöisen lausahduksen, että kipu on korvien välissä. Ja yleensä kun mä sitä kysyn, niin lähes kaikki on sen jollakin muotoa kuullut. Ja itse asiassa, vaikka sitä usein ehkä saatetaan käyttää vähän toisessa yhteydessä, niin se on itse asiassa totta. Se on tietyllä tapaa totta. Et ei kuitenkaan sillä tavalla, että mitä joskus siellä lausahduksen takana tulkitaan olevan, vaan sillä tavalla, että kipuaistimus syntyy aina meillä aivoissa. Eli aikaisemmin, ennen kuin ei tiedetty kivusta vielä sitä, mitä me tiedetään nyt, niin ajateltiin, että se kipu on vaan, tai kipu syntyy vaan siellä kipeässä kohdassa, esimerkiksi vatsassa, tai tuossa kuvassa se on nyt kädessä selkeyden vuoksi, mutta voisi olla myös vatsassa tuo salaman kohta. Ja että se ainut keino hoitaa sitä kipua olisi hoitaa sitä, just sitä kipeää kohtaa ja pelkästään sitä. Mutta tutkimus on meille osoittanut, että se käsitys on vähän väärä, ja että kipuaistimus syntyy aivoissa, ja siihen vaikuttaa monet eri tekijät. Ja nykyisen aivokuvantamisen ansiosta me tiedetään, että kun henkilö kokee kipua, huolimatta siitä, että mitä siellä kivun taustalla on, niin tietyt aivoalueet aktivoituu niissä aivokuvissa. Huolimatta siitä, osataanko me sanoa, että siellä kipeässä kohdassa on vamma tai siellä on vaurio vai onko siellä se mitään, mitä me voidaan nykytiedolla havaita. Eli itse asiassa se, että ollaankin tajuttu, että se kipu on siellä korvien välissä, eli aivoissa, niin on laajentanut käsitystä siitä, että kipu on aina totta, silloinkin kun me ei välttämättä voida sanoa sille selkeää vammaa tai vauriota. Ja niin kuin tuosta kuvasta voitte nähdä, niin kipuaistimus kulkee tuolta hermopäätteiden, eli tuolta käden tässä tapauksessa, taitaa olla ranteessa toi, mistä se lähtee, ja kulkee selkäytimen kautta tuonne aivoihin, ja siellä se sitten tulkitaan. Toisella, vaikka on samanlainen kipu, niin toisella syttyy tuommoinen punertava lamppu ja toisella syttyy tuommoinen keltainen lamppu, mikä kuvastaa sitä, että se kipuaistimus ei ole aina kaikilla samanlainen. Ja tuttu tunne tästä kipuaistimuksen liikkeestä tuolla hermostossa voi olla se, että jos taas tämä hella esimerkki, jos olette joskus laittaneet käden kuumalle pinnalle, esimerkiksi siihen hellalle, niin te olette todennäköisesti vetäneet sen käden pois siitä jo ennen kuin se kivun tunne on tullut. Koska silloin se viesti on menossa vasta selkäytimessä, ja selkäydin ohjaa meidän refleksejä. Ja sitten se kipu tulee vasta pikkasen, aika nopeasti sen jälkeen, mutta ei kuitenkaan ihan yhtä nopeasti, kun silloin se viesti on saavuttanut aivot, ja silloin me ollaan tulkittu, että siellä on
on kipu kyseessä. Ja siellä matkalla se kipuaistimus voi tosiaan vahvistua tai vaimentua. Siihen voi muutkin asiat vaikuttaa. Ja kipu on aina tosi yksilöllistä, aina todellista, aina tosi yksilöllistä. Et voi olla, että jos me nyt käytäisiin teitä kuulijoita läpi, niin sieltä löytyisi henkilöitä, joilla on vaikka ihan sama suolistosairaus. Ja jos me tähystettäisiin suolistoja, niin sieltä löytyisi samat muutokset tai samat asiat, näyttäisi fyysisesti tai fysiologisesti ihan samalta, mutta kenties sitten kuitenkin kipuja, ehkä muutkin sairauden oireet, niin voisi vaihdella, koska siihen kipuun liittyy tosiaan niin moniakin muita asioita. Ja siksi tärkein keino mitata kipua tai sen kivun vaikutuksia, niin on aina se kipua sairastavan tai kipua kokevan oma kokemus ja oma se, mitä itse siitä kivusta kokee ja siitä, että miten se kipu omaa elämään vaikuttaa. Ja tässä on lueteltu joitakin asioita, jotka vaikuttaa kipuun. Teillä voi itsellännekin olla ihan arjesta kokemusta siitä, että esimerkiksi silloin, kun olette olleet tosi kuormittavassa tilanteessa, vaikka työelämässä on ollut kova stressi, on ollut kauheasti jotakin deadlineja, mitä on pitänyt tehdä, tai lähipiirissä on ollut joku kriisi menossa tai käytte itse jotakin elämänkriisiä läpi, niin silloin on voinut olla semmoinen hetki, että te olette itse huomanneet, että suolistosairauden oireet silloin pahenee, tai osa huomaa sitä just vaikka stressin kautta, että silloin kun sitä stressiä on enemmän, niin silloin joku tietty oire, se ei välttämättä aina ole kipu, mutta joku oire voi pahentua. Ja muita asioita, jotka sit voi myös vaikuttaa siihen kivun kokemiseen, on esimerkiksi erilaiset tunteet. Tuossa on mainittu pelko ja ahdistus ja sitten vielä masennus ja stressi, jonka jo tuossa mainitsinkin. Sitten semmoinen epätietoisuus siitä omasta kivusta ja sen syistä, että monet kuvaa sitä kenties, tai että se voi tuntua kaikista raskaimmalta ajalta silloin, kun vasta selvitellään, että mistä tämä kipu johtuu ja mitä täällä taustalla voisi olla ja miten tämä vaikuttaa mun elämään. Ja silloin, kun se on epäselvää, niin silloin se tulevaisuuskin voi tuntua tosi epävarmalta, jolloin niiden kipujen kanssakin voi sitten siellä omassa elämässä jaksaa huonommin ja ne voi tuntua kovemmilta. Ja sitten kokemus siitä, että ei tule oikein sen kivun kanssa kuulluksi. Tai ei koe, että vaikka lähipiiristä saisi tukea tai puolisolta saisi tukea tai muu ympäristö ymmärtäisi sitä kipua tai sitä kriisiä, mitä sen sairastumisen myötä käy läpi. Ja sitten tuolla on myös tuommoinen huomion suuntaaminen kipuun, joka ei tarkoita sitä, että me jotenkin maagisesti osattaisi olla ajattelematta kipua ja sitten se kipu häviäisi. Ei. Vaan se enemmän tarkoittaa sitä, että kun me hoidetaan kipua, niin meidän tulee ottaa huomioon se kaikki muu, mikä vaikuttaa, ja se koko muu elämä, ja se, että pyritään mahdollistamaan semmoisia asioita, jotka on itselle tärkeitä, ja pyritään saamaan sinne elämään myös muutakin kuin se kipu, ja vähän vähentämään sitä kivun vaikutusta siinä omassa elämässä, ja tekemään sinne vähän niin kuin tilaa niille itselle, tai niille asioille, jotka on itsellä elämässä tärkeitä. Eli kipu on siis aina tosi yksilöllinen kokemus, ja siihen vaikuttaa monet eri tekijät. Ja sen vuoksi myös ne keinot, miten kivun kanssa voi elää, tai millä sitä omaa kipua saa helpotettua tai lievitettyä, niin on tosi yksilölliset ja moninaiset. Ja minulla on täällä yksi kokemustoimija mukana teille kertomassa vähän omaa yksilöllistä kokemustaan siitä kivun ja suolistosairauden kanssa elämisestä ja kenties vähän niistä keinoista, mitä hän on siinä sen sairauden kanssa käyttänyt. Niin, ole hyvä, Kiti. Kiitos. Joo, moi kaikille. Tämä on mun ihan ensimmäinen kokemustoimija puheenvuoro ikinä, joten mua jännittää tosi paljon. Ja mä oon tosiaan 29-vuotias hämeenlinnalainen Kiti. Ja tässä on minun
Avustajani Ruu. Mulla on paljon kipua aiheuttavia ominaisuuksia, mutta tänään on kuitenkin tarkoitus puhua vaan vatsakivuista. Mun ensimmäiset vatsakivukokemukset alkaa ihan vastasyntyneestä, eli mulla oli paha koliikki. Koliikki tarkoittaa siis erittäin itkusta vauvaa, jonka tuska johtuu selittämättömistä vatsakivuista. Ja alakouluikäisenä mulla ja mun kaikilla sisaruksilla, meitä on yhteensä siis 4, meillä diagnosoitiin laktoosiintoleranssi ja laktoosittomiin tuotteisiin siirtyminen sitten helpotti meidän kaikkien mahdollisuuksia joksikun aikaa. Mulla kuitenkin vatsavaivat jatkuu ja oireena oli vatsakivut, ilmavaivat, turvotus, pahoinvointi ja närästys. Mulla oli tosi usein tosi ikävä olo. Mä muistan jo ala-asteella, että mä oon ollut puhumatta, koska puhuminen on sattunut mua mahaan. Vatsakipujen kanssa eläminen osaa olla tosi haastavaa, koska suolistohan on ihmisen toiset aivot. Ei ihme, että vatsakipusena tulee ärtyiseksi, alkaa masentaa ja tekee mieli vaan pysähtyä ja käpertyä johonkin koloon. Ja toi mun puhumattomuus johtuu siitä, että mä oon erittäin herkkä. Mä tunnen siis, miten puhuessa ääni resonoi palleassa ja osuu siitä vatsalaukkuun ja paksusuoleen, joka kiertää koko mahan ympäri. Ja tästä mulle tulee kipua. Teininä mä aloitin gluteenittoman ruokavalion ihottuman takia ja olin myös noin 5 vuotta ilman maitotuotteita. Ja gluteenittomuudesta on ollut mulle tosi paljon hyötyä, vaikka mulla on ihan hirveä ikävä ruisleipää. Ja maitotuotteita mä oon käyttänyt jo useamman vuoden, mutta edelleen mä pyrin siihen laktoosittomuuteen. Ja mä muistan aina teininä, kun oli kaveri kylässä, tai mä olin siellä, niin ihan ensimmäiseksi, aina kun mä jäin yksin, niin mä päästin ilmapihalle. Eli mulla oli ihan uskomattoman paljon ilmavaivoja. Ja mitä enemmän sitä pitää sisällään, sen pahemminhan se sattuu mahaan. On tosi helppo sanoa, että prinsessatkin pieree, mutta ei se vaan multa ainakaan onnistu kavereiden seurassa. Nykyään mä oon sen verran vapautuneempi, että pystyn siihen vessassa käydessä. Ja mun vatsakivut aiheuttaa tosiaan IBS, eli ärtyneen suolen oireyhtymä. Mua on yllättänyt, kuinka paljon oireita se pitää sisällään, ja miten myöhään mä sain diagnoosin. Mä olin silloin jo yli 20. Ja mä nyt tässä en sen enempää avaa IBS:ää, koska oletan, että se on aika suurelle osalle tuttu. Siitä puhutaankin aika paljon mediassa ja muualla. Mutta monille IBS aiheuttaa kummetusta tai ripulia tai molempia. Ja mä oon itse aika hyvin säästynyt näiltä molemmilta. Toisinaan mulla on kyllä kummetusta. Ja mut on tähystetty molemmista päistä erilaisten kiputilojen takia. Tosi pahan närästyksen takia mulla on muun muassa soitettu ambulanssi, koska niitä on pidetty sydänoireina. Mulla närästys säteilee aina vasempaan käteen ja leukaan sekä korvaan, mikä on yleisimmät sydänkohtauksen oireet. Ja siinä tähystyksessä sitten huomattiin, että mun vatsanportti toimii nurinpäin. Eli vatsanportti on se, mikä estää vatsan sisällön palaamasta ruokakorveen. Ja jos se ei toimi, tulee närästystä. Tai jos se on löysä. Mulla tosiaan vatsanportti on kiinni, kun mä oon makuulla. Normaalistihan se on auki makuulla. Ja tämän takia monia närästää pahasti makuasennossa. Mulla närästys häviää, kun mä oon vaakatasossa. Ja se tuo omat haasteensa, kun närästys on toisinaan niin kovaa, että tarvitsee apua, eikä pysty edes istumaan. Mun närästyksen aiheuttaa sekä IBS että mun erilaiset lääkitykset. Ja sen lisäksi mun ruokatorvessa on arpeumaa. Ja yhden mun ominaisuuden vuoksi mun sidekudos, eli se mistä ihminen koostuu, joka pitää kaiken kasassa, on löysempää kuin normaalisti. Tämän vuoksi mä aloin jo tosi nuorena kärsiä peräkukamista. Mulla ei siis ajoittainen ummetus aiheuttanut niitä, vaan tämä erilainen sidekudostyyppi. Tilanne meni tosi pahaksi, ja mä saatoin vuotaa jopa tunnin verta, olla tosi heikossa kunnossa ja tosi kipeänä.
No, tänä vuonna mun peräpukamat leikattiin. Mä parannuin siitä yllättävän nopeasti. Lääkäreidenkin mielestä yllättävän nopeasti. Ja olo on ollut tosi paljon mukavampi. Tosi paljon. No sitten ruokavaliosta. Ja mun ruokavalio on muun muassa autismikirjan takia tosi rajoittunut. Ja mä oon myös allerginen lähes kaikelle. Joten kaikki hedelmät ja suurin osa vihanneksista ja kasviksista on ilmankin FODMA-ruokavaliota niin täysin poissuljettu. Ja IBS tekee mulle myös sen, että mun vatsa on aivan älyttömän herkkä. On vaan harvoja ruokia, jotka ei aiheuta mulle yhtään vatsakipua. Ja mun lääkitykset on tosiaan tehnyt mun mahasta herkän, mutta myös rikkonut sitä sekä munuaisia. Mulla on toisinaan voimakasta ruokahaluttomuutta, joka johtuu autisminkirjosta, lääkityksistä, vatsakivuista ja pahoinvoinnista. Se on tosi haastavaa, kun ei vaan pysty syömään eikä tee mieli mitään. Kieli kirjaimellisesti työntää ruoan ulos suusta ja on tosi vaikea nielasta. Ne mua auttaa, kun mä annan itselleni luvan syödä vaikka päivällisen iltapalaksi. Tai olla syömättä ja vaan juoda vettä ja maitoa. Ihan sen mukaan, miltä musta tuntuu ja mitä mun keho haluaa. Stressaaminen ruokavaliosta ja elämästä yleensä vaan pahentaa tilannetta. Mä en seuraa mitään diettejä, enkä aterioihin liittyviä normeja. En mä voi syödä isoa aamupalaa tai mä oksennan. Vaikka kuinka on aamupala päivän tärkein ateria, se ei meinaa, että sen pitää olla just sulle kaikkein tärkein. Enkä mä myöskään voi syödä puolia lautasesta salaattia, kuten sanotaan, koska mä oon allerginen. Ja uskokaa tai älkää, tavallinen salaatilehti voi närästää erittäin voimakkaasti. Ja mä rakastan rutiineja, ja niistä pitää myös maha. Mä syön paljon samoja ruokia päivästä toiseen. Mä tiedän, että monelle tämä saattaisi olla kammotus, mutta mulle se tuo turvallisuuden tunne. Ja usein öisin mun maha tulee tosi kipeäksi, niin että mä herään siihen, että kun mä hengitän, niin se vihloo mahaa joka puolella, koska tietysti kun hengittää, niin suolisto liikkuu. Mutta kun mä nousen istumaan, niin tämä kipu häviää. Joten toisinaan mä nukun istuen. Tällöin mua ei satu. Mä uskon, että makaaminen mobilisoi suoliston liikkeet niin hyvin, että siitä se kipu tulee. Ja fysioterapiasta mä oon saanut liikkeitä selkää varten, mutta ne auttaa myös vatsaan. Kun käyttää vatsalihaksia, niin vatsa saa liikuntaa. Mä oon muuten aika huono liikkumaan, johtuen muista kivuista, mutta mä huomaan, että liikunta auttaa vatsakivuihin. Ja tämän lisäksi mä käytän maitohappobakteereja ja ruoansulatusensyymiä, josta on myöskin maitohappobakteereista on ihan tutkittua näyttöä, että saattaa helpottaa IBS-oireita. Niin niitä käytän päivittäin. Ja tämän lisäksi mä juon paljon, lähes 3 litraa päivässä. Ja pahoinvointirannekkeet on pelastanut mut lukemattomia kertoja silloin, kun pahoinvointi on lähes päivittäistä. Ne perustuu tosiaan akupainantaan, eli rannekkeissa on ihon puolella pallo, joka painaa tähän akupisteeseen. Ja laitetaan molempiin ranteisiin nämä rannekkeet. Ja ne on täysin lääkkeetön keino koittaa hoitaa pahoinvointia. No, miten mun elämä on muuttunut IBS:n myötä? Mä oon niin nuoresta siitä kärsinyt, että en mä oikein tiedä muusta. Voisihan sitä ajatella, kuinka paljon helpompaa elämä olisi ollut, jos olisi vaan piereskellyt menemään. Vai miten paljon vähemmän kipuja olisi ollut? Kyllähän mä haaveilen, että olisi ihana syödä normaalisti. Kaikki ruokavaivat vaatii aina niin paljon pohdintaa ja huomiota ja säätöä ja kaikkea. Mä voin vaan kuvitella, millaisia haasteita vaikka jatkuva ripuli tuo ihmiselle. IBS herättää musta monia erilaisia tunteita. Harmitusta ja häpeää varmaan eniten. Ja niinä öinä, kun pitää nukkua istuen, ärsyttää, koska uni on silloin katkonaista. Mutta samaan aikaan ärsyttää hiukan vähemmän, koska mä nukun silloin ilman kipua. Ja hyvinä päivinä mä oon tosi tyytyväinen ja onnellinen, että mun oireet aaltoilee tosi paljon.
Mulla ei ole niitä IBS:n pahimpia oireita, ja se myös on tosi hyvä juttu. Ja mulla on useampia keinoja hoitaa vatsakipuja. Kaikkein luomuin ja ehkä mun lempikivunhoitokeino yleensäkin on itkeminen. Itkiessä kehosta vapautuu niin paljon taakkoja, kasoittain kipua, jonka se on pitänyt sisällään. Ja itkeminen on tosi aitoa. Mä pidän myös hurjasti keinumisesta. Se on ihan parasta, koska se saa mahaan liikettä. Lisäksi keinuessa kokee sen saman tunteen, minkä on tuntenut äidin kohdussa. Sen painottomuuden yläilmoissa, ennen kuin keinu lähtee takas alas. Ja vapauttaa ja rentouttaa. Toisinaan mä hieron mun mahaa ja juttelen sille mukavia. Kun turvottaa, mä pidän löysiä vaatteita. Ja myötätunto ja armollisuus itseä kohtaan on aika isoja tekijöitä myös. Ja omien tunteiden ja olojen sanottaminen auttaa muita ymmärtämään sua. Ja muilta saatu myötätunto auttaa myös. Mä oon sellainen ihminen, jolle positiivisuus tulee luonnostaan. Mä keskityn tähän hetkeen ja nautin pienistä asioista. Ja teen sellaisia juttuja, joista mulle tulee hyvä mieli. Positiivisuutta voi myös opetella. Sehän on loppujen lopuksi ihan puhtaasti kiitollisuutta. Mä antaisin semmoisen neuvon tähän liittyen, että etsi jokaisesta päivästä 3 asiaa, joista oot kiitollinen. Ne voi olla tosi pieniä asioita, vaikka tänään join tosi hyvin vettä. Tai näytänpä hyvältä tässä paidassa. Tai tänään tuli hyvä kakka. Itseään kannattaa palkita ja kiittää. Sillä pääsee jo tosi pitkään. Kiitoksia. Joo, kiitos Kiti, että saatiin kuulla sun omia kokemuksia suolistosairauden ja kipujen kanssa elämisestä. Ja tässä tosiaan, tai että Kiti on meidän kokemustoimija ja toi tosiaan tämmöistä omaa kokemusta suolistosairauksien kanssa esille, mutta ne kokemukset teillä siellä voi olla erilaisia tai teillä voi olla jotakin samaa Kitin kanssa tai vähän eroa, mutta tästä yhden tämmöisen konkreettisen sairastavan kertomuksen kuulitte hänen kipujen kanssa elämisestä. Ja niin kuin Kiti tuossa hyvin esimerkkein toikin esille, niin kivulla ja elämällä on tosi paljon vaikutuksia toisiinsa. Et kivut usein, varsinkin silloin kun on se paha kivun aalto päällä tai on vähän huonompi jakso muissa oireissa, niin se voi heijastua tosi laajasti. Kiti kuvasi tuossa, että ihmissuhteissa oli ollut ehkä semmoista häpeän tunnetta ja sitten, että ei ole välttämättä kehdannut niille läheisille kertoa siitä tai ei ole kehdannut käyttää niitä omia kivunhallinnan keinoja sitten niin, että kaverit tai läheiset kuulee tai näkee niitä. Niin että voi tulla tai että voi tuntua siltä, että sen sairastumisen myötä etääntyy vähän niistä joistakin omista ihmissuhteista. Sitten voi olla, että voi joutua harrastuksia laittamaan katkolle tai kenties niitä miettimään uudestaan, että voiko tämmöistä tehdä, tai jos on harrastanut jotakin, mistä tarvii poistua kotoa, ja nyt suolistosairauden myötä tarvitsikin olla sitten vessa ihan tosi lähellä koko ajan, ja se ei siihen omaan harrastukseen sellaisenaan ainakaan sovi, niin sitten on voinut sairastumisen alkuvaiheessa se jäädä. Liikunta voi tuntua välillä haastavalle, voi tuntua vaikealta saada itseään niiden kipujen kanssa liikkumaan, tai ei ehkä oikein tiedäkään, että minkälaista liikuntaa uskaltaisi niiden kipujen kanssa harrastaa. Sitten voi olla vaikutuksia työhön, työelämään, opiskeluun, mielialaan, niin kuin Kitikin tuossa kuvasi, että paljon on ollut erilaisia tunteita ja ne on ollut just esimerkiksi häpeää tai että on miettinyt sitä tai sitä oman tilanteen pohtimista ja siihen liittyviä vaikeita tunteita. Ja sitten toki, jos elämä muuten kapenee, että joutuu jäämään jostakin sen kivun kanssa pois, niin se sitten vaikuttaa myös varmasti mielialaan. Sitten syömistä Kiti kuvasi jonkun verran, voi olla, että ei tee mieli syödä, tai jos ne kivut kuormittaa siellä elämässä muuten, niin ei ole jaksamista
ottaa käyttöön mitään uutta ruokavaliota tai tuntuu vaikealta päästä sisään, että mikä nyt ruoka-aine voisi mulla pahentaa tai parantaa tai miten mä nyt söisin niin, että se ei ainakaan tätä mun tilannetta pahentaisi. Ja sitten on uni, joka vaikuttaa myös, tai johon kivut voi vaikuttaa Kitin kuvaamalla tavalla niin, että välillä ei välttämättä saa oikein nukuttua ja välillä tarvii nukkua sitten vähän erilaisessa asennossa, että saa vähän nukuttua. Ja sitten tuolla on myös muisti. Sen on nostanut tuommoisena vähän spesifimpänä kohtana tähän, koska se usein herättää ajatuksia ja kysymyksiä, että jos on pitkäaikaista kipua, niin se voi tosiaan myös muistiin tai kognitiivisiin toimintoihin vaikuttaa. Joskus ihan niinkin paljon, että käy mielessä, että voisiko mulla olla joku alkava muistisairaus tai miksi mä unohtelen näitä juttuja näin paljon. Ja usein ei ole siis kyse muistisairaudesta kipujen kanssa, vaan siitä, että ne kivut on niin kuormittavat ja vaikuttaa niihin kognitiivisiin toimintoihin. Ja tässä vielä tämmöiset kehät vähän niin kuin niistä. Eli täällä on esimerkiksi toi uni, mistä mä mainitsin, että jos ei oikein saa nukuttua tai on semmoisia unettomuuskausia, niin ne voi sitten osaltaan pahentaa sitä kipua tai olla jopa laukaisemassa jonkun kipujakson. Ja sitten taas, kun sitä kipua on, niin ei välttämättä saakaan niin hyvin tai sitäkään vähän nukuttua, mitä oli aikaisemmin saanut. Ja sitten jää vähän niin kuin tämmöiseen kehään, missä ne pahentaa toisiaan. Ja sama voi käydä, tähän mä oon nostanut liikunnan ja ruokavalion, mutta tästä listalta tosi monet muutkin asiat voisi tähän kehälle nostaa. Mutta tässä muutama esimerkki. Esimerkiksi taas tämä ruokavalio, että voi olla, että joku ruokavaliossa aiheuttaa kipua, ja sitten kun sitä kipua on, niin ei jaksa niin kiinnittää siihen omaan ruokavalioon huomiota, jolloin sitten taas lipsuu sinne kenties niiden ruokien puolelle, joita ei ehkä siinä tilanteessa kannattaisi siellä ruokavaliossa pitää. Mutta hyvä puoli tässä on se, että jos me päästään vaikuttamaan täällä kehällä jompaan kumpaan, joko tänne kipuun tai tänne uneen tai ruokavalioon tai kipuun tai liikuntaan ja kipuun, niin me voidaan kääntää tämä kehä myös semmoiseksi positiiviseksi kehäksi, eikä pelkästään negatiivisten vaikutusten kehäksi. Et jos saadaan tänne uneen tehtyä jotakin vaikutusta, niin se voi sitten vaikuttaa jollain lailla myös tänne kipujen puolelle. Ja sitten jos saadaan niitä kipuja asteen verran helpotettua, niin sitten se taas voi asteen verran helpottaa sitä unta ja nukkumista. Ja sitten jos me saadaan käyntiin tämmöinen parempi kehä, niin me voidaan pienilläkin muutoksilla saada isoa vaikutusta sinne oman arjen toimintakykyyn tai sen kivun kanssa jaksamiseen. Ja tässä tosiaan on vielä noin samat asiat vähän niin kuin käännetty. Eli koska me näillä asioilla voidaan siihen kipuun ja sen kanssa jaksamiseen vaikuttaa, niin me voidaan ne asiat, mihin se kipu vaikuttaa, niin kääntää myös avuksi kivun hallintaan ja kipujen kanssa jaksamiseen. Ja aina kun kipua hoidetaan, niin myös se koko muu elämä tulisi ottaa siinä huomioon. Että täällä on esimerkiksi unenhuolto. Se uni on siis käännetty niihin unenhuoltoon liittyviksi asioiksi. Sitten täällä on mieleinen tekeminen, sitten kivusta puhuminen, jonka Kitiki tuossa mainitsi, ja siihen liittyen on myös vertaiset, eli toiset, joilla on kipuja, tai toiset, jotka sairastaa samankaltaista sairautta, niin heiltä voi sitten saada semmoista joko vinkkiä siihen, että miten he on jaksaneet, tai minkälaisia keinoja heillä on käytössä, tai sitten voi saada sitä ymmärrystä, että hei, joku mua ymmärtää ja joku muu käy läpi näitä samankaltaisia asioita, että mä en ole näiden haasteiden kanssa yksin. Ja sitten voi olla tosiaan, jos on muistihaasteita, niin erilaisia muistintukia. Jos omaan sairauteen vaikuttaa tai voidaan vaikuttaa ruokavaliovalinnoilla, esimerkiksi jossakin tapauksessa voidaan aikaisemmin mainittua FoodMap-ruokavaliota suositella, niin sitten semmoisten kokeilu tai itselle sopimattomien ruoka-aineiden jättäminen pois. Ja sitten semmoinen tuki siihen tilanteeseen sopeutumiseen tai siihen, että näitä asioita löytää ja pääsee sen sairauden kanssa jossain määrin sinuiksi. Sitten täällä on myös sopiva liikunta ja työn muokkaus. Työn muokkaus suolistosairauksien kanssa, no siihen työn muokkaus on niin laaja aihe, että siitä voisin pitää luennon erikseen, mutta nostan siihen nyt esimerkkinä tässä, että se voi tarkoittaa sitä, että työpistettä esimerkiksi siirretään niin, että se on rauhallisessa tilassa. Jos tuntuu, että niitä kipuja pahentaa semmoiset aistijärsykkeet ja se hälinä,
tai se voi olla vaihto esimerkiksi semmoiseen tilaan, missä on vessa lähellä, tai se voi olla semmoisia sovittuja käytäntöjä, joissa esimerkiksi saa poistua palaverista ilman, että tarvii erityisesti selittää, että miksi mun tarvii nyt kesken kaiken lähteä, tai työajan joustoja, että aloittaakin työt vähän myöhemmin, tai tekee osa-aikatyötä, tai tekeekin ajattelua vaativat työtehtävät päivällä, jos aamu on sitä aikaa, kun ne kivut on pahimmillaan. Tämmöisiä esimerkkejä, joita voi jossain määrin myös soveltaa tietysti muuhunkin elämään kuin pelkästään sinne työelämään. Ja sitten kipujen hoitoa ei siis ole mitään yhtä oikeaa kaikille toimivaa tapaa. Mä hirveän mielelläni sanoisin tässä nyt jonkun semmoisen yhden keinon, jota kun kaikki kokeilee, niin kivut helpottaa. Mut niin ei valitettavasti ole, vaan kivunhallinta on aina ihan yhtä yksilöllistä kuin ne kivutkin on. Ja oleellista olisi, että löytäisi itselle ne toimivat keinot ja se, että ne keinot, jotka itsellä toimii, niin saisi myös otettua käyttöön. Ja joskus me etsitään semmoista kivunhallintakeinoa, joka poistaisi ne kaikki kivut tai poistaisi niistä vaikka puolet tai 75%. Mutta usein on niin, että hyväkään kivunhallintakeino ei välttämättä poista sitä kipua kokonaan tai edes puolittain, vaan me tarvitaan tuommoista useamman keinon. Mä kutsun sitä tässä työkalupakiksi, mutta olen kuullut kutsuttava sitä myös esimerkiksi keinojen lääkepurkiksi tai kivunhallinnan keinojen palapeliksi. Mutta joka tapauksessa se kuvastaa tuommoista keinojen valikoimaa, josta me voidaan sitten tiettyyn tilanteeseen valita sopiva keino ja kenties yhdistellä niitä keinoja. Et esimerkiksi jos meillä on käytössä vaikka TENS-laite ja me saadaan sillä vähennettyä kipuja 5%, ja sitten meillä on lämpö, vaikka lämmin suihku tai lämpöpakkaukset, joilla me saadaan toinen 5%, ja sitten meillä on tarkoituksenmukaisen lääkitys, jolla saadaan sitten vielä yksi 5%. Ja kun me näitä yhdistellään, niin sitten me voidaan sitä kiputasoa laskea kohti siedettävämpää ja nostaa sitä toimintakykyä. Ja kivunhallinnassa tulisi ottaa huomioon myös ne keinot, jotka ei välttämättä suoraan keskity siihen, että millä me saataisiin tätä kipua vähennettyä, vaan myös siihen, että millä me pystyttäisiin saamaan toimintakykyä paremmaksi tai millä me voitaisiin parantaa sen kivun kanssa jaksamista. Ja kun kipu vaikuttaa niin kokonaisvaltaisesti elämään, niin sen hoidossa kannattaa käyttää tarpeen mukaan myös erilaisia ammattilaisia. Tässä on muutama esimerkki. Tässä on lääkäri, fysioterapeutti, psykologi ja toimintaterapeutti, mutta varsinkin jos se ruokavalio on yksi haaste, niin voi olla, että oleellinen henkilö joidenkin teistä kivunhallintatiimissä olisi myös vaikka ravitsemusterapeutti. Voi siis olla muitakin ammattilaisia kuin nämä tässä mainitut. Ja ammattilaisilta tosiaan voi saada tukea erilaisten keinojen soveltamiseen tai löytämiseen, mutta keskeisin kivunhallintatiimin jäsen on kuitenkin se itse kipua sairastava, koska lähes kaikissa tai kaikissa kivunhallintakeinoissa oleellista on se, että niitä käytetään tarkoituksenmukaisesti ja siihen me vaikutetaan eniten itse sairastavana, että milloin me niitä käytetään ja miten me niitä käytetään. Oli kyse sitten lääkkeellisistä tai lääkkeettömistä keinoista tai fysioterapeutilta saaduista jumppaohjeista tai keinumisesta, minkä Kiti mainitsi, tai mistä tahansa keinosta. Ja sitten kun me lähdetään miettimään, että mitkä voisi olla mulle niitä sopivia omahoidon keinoja, niin hyvä kohta aloittaa on miettiä, että mitkä on semmoisia asioita, mistä itse sä tykkäät tai mistä sä nautit. Ja jos tuntuu, että nyt on just semmoinen hetki, että on vaikea keksiä, että ei tunnu oikein mikään hyvältä, niin sitten voi mennä vähän taaksepäin ja miettiä, että no mistä mä nautin vaikka ennen sairastumista tai mistä mä nautin vuosi sitten, löytyisikö sieltä jotakin semmoista. Ja tämä on siis siitä syystä, että ne asiat, mitkä tuntuu meille tärkeiltä ja oleellisilta ja minkä tekemisestä me tykätään, niin on niitä asioita, joita me motivoidutaan tekemään. Et usein ne asiat, mitkä ei meitä motivoi, niin jää hirmu helposti tekemättä ja sitten ne kivunhallintakeinot ei auta, jos niitä ei ole siellä arjessa mukana. Et vaikka saisi fyssarilta liikuntaohjeet, niin jos ei niitä tee, niin niistä ei myöskään sitä
sitä hyötyä saa. Niin sitten jos me saadaan yhdistettyä semmoiseen asiaan, mikä tuntuu itselle mielekkäältä ja merkitykselliseltä, niin sitten niitä todennäköisemmin tulee itselle käytettyä. Ja sitten jos tuntuu, että se geino, mistä mä tykkäisin, niin siitä ei ole kyllä mulla yhtään mitään apua tämän tilanteen kanssa, niin sitten voi miettiä, että saisiko sitä yhdistettyä tai sisällytettyä johonkin muuhun keinoon. Esimerkiksi kun mä nyt tässä olen sitä ruokavaliosta puhunut, kun Kiti siitä mainitsi, niin jos se ruokavalion vaihtaminen olisi se keino, mistä kokiset on apua, mutta se ei oikein tunnu, en ole ollut oikein mikään kokkaaja koskaan, ja ei tunnu, tuntuu kauhean raskalta saada aikaa, että kokeilisi jotain uusia reseptejä tai jättäisi jotain ruoka-aineita pois. Ja sitten kovasti motivoisi ihmisten seurata tai se, että pääsisi vertaisten kanssa juttelemaan ja vaihtamaan kokemuksia. Niin voiko niitä yhdistää esimerkiksi niin, että sitten yhdessä niiden vertaisten kanssa kokeillaan reseptejä tai joko siis ihan livenä tai sitten vaikka WhatsApp-ryhmässä jaetaan yhteisiä annoskuvia, kun ollaan tehty se sama resepti. Jolloin siinä voidaan hyödyntää niitä asioita, jotka tuntuu motivoivilta sekä sit sitä keinoa, josta olette kokenut, että on apua. Ja jotta meille syntyisi rutiini johonkin asiaan, eli jos me halutaan joku kivunhallinnan keino ottaa silleen säännölliseen käyttöön meidän arjessa, niin rutiinin muodostaminen kestää aika kauan, mutta siitä on hyötyä, koska sitten kun se on meidän rutiini, niin meidän ei tarvitse enää erikseen päättää sitä, että me tehdään se, vaan se kuuluu osana vaikka meidän iltaan tai aina kun me herätään, niin me tehdään tietty juttu tai aina kun me tehdään jotakin, niin sitä seuraa toinen juttu. Niin rutiinin muodostumiseen menee noin pari kuukautta, semmoinen 6-7 viikkoa. Eli siinä, jos lähtee uutta keinoa ottamaan käyttöön niin, että haluaisi sen sinne arkirutiiniksi, niin sille kannattaa antaa aikaa. Ja kun kokeilee uusia keinoja, niin kannattaa muistaa se, että pitää siitä omasta jaksamisesta silloinkin huolta, vaikka ne olisi hyvää tekeviä keinoja, niin sitä kannattaa tauottaa ja jaksottaa, että kaikkia keinoja tai kaikkia juttuja ei tarvitse ottaa käyttöön just kerralla, vaan niitä voi kokeilla vähän kerrallaan taukojen kanssa. Ja sitten jos tuntuu, että jos on vaikka keino, joka liittyy liikuntaan, niin tuntuu, että tuli tehtyä liikaa, niin sitten seuraavalla kerralla kannattaa vielä enemmän kiinnittää huomiota siihen, että missä kulkee se mun oma raja tänään. Ja sitten niitä keinoja ei kannata ottaa käyttöön silloin, kun se kipuvaihe on kaikista pahimmillaan päällä, vaan silloin, kun niiden kipujen kanssa on helpompi hetki. Silloin meillä on enemmän voimavaroja siihen, että me opitaan uutta tai otetaan uusia keinoja käyttöön, ja silloin me voidaan rauhassa myös kokeilla, että miltä nämä keinot musta tuntuu, tai olisiko nämä hyviä keinoja. Ja sitten, kun me ollaan saatu joku keino käyttöön silloin, kun on vähän helpompi kipu, niin sit sitä voidaan helpommin soveltaa silloin tai ottaa käyttöön silloin, kun se kipu on kovana päällä. Ja sitten kun olette löytänyt semmoisia itselle sopivia keinoja, niin niistä kannattaa ehdottomasti kertoa myös läheisille, koska joskus silloin, kun se kipu on kaikista pahimmillaan, niin ne kaikista toimivimmat keinot voi unohtua tai voi tuntua raskaalta ottaa niitä esiin, jolloin siinä voi läheinen olla hyvänä tukena joko muistuttamassa tai vaikka ottamassa lämpöpeittoa esille tai mikä ikinä se teidän toive sitten siitä kivunhallintakeinosta onkaan. Ja tähän mä oon listannut, omahoidon keinoja on ihan valtava määrä. Tähän oon nostanut niistä vaan muutaman, mutta nämä on semmoisesta meidän omahoidon keinon listauksesta, että jos tästä nyt ei näytöltä näitä näe tai haluaisi näitä vielä isomman listan, tässä siis on ehkä, olisiko tässä neljäsosa siitä listasta nostettu, niin jos haluaa sitä koko listaa päästä selailemaan, niin se tosiaan meidän verkkosivuilta löytyy. Mutta tähän on ympäristöstä, tai nostettu yhtenä esimerkkinä ympäristö. Tässä on se työnmuokkaus, josta mä jo aikaisemminkin puhuin. Aistijärsykkeiden vähentäminen, kenties sen ympäristön mahdollistaminen niin, että siellä pystyy niiden kipujen kanssa liikkumaan, tai se voi tarkoittaa vaikka sitä, että sänkyä madaltaa tai sänkyä nostaa. Sitten täällä on mainittu muutama väline. Ne voi olla apuvälineitä tai semmoisia apuvälineiksi luokiteltuja asioita. Tai sitten ne voi olla ihan tuommoisia arjen tavaroita, joita käyttää vähän niin kuin apuvälineenä tai apuna siinä kivun kanssa. Et tänne on listattu vartalotyyny, joka voi yöllä
yöllä tukea tiettyä asentoa, jos tuntuu, että on vaikka kyljellään helpompi nukkua tai tarvii jalan alle jonkun tyynyn, niin toi vartalotyyny on semmoinen pitkä pötkylätyyny. Sitten on painotekstiilit, eli niihin kuuluu esimerkiksi painopeitto tai erilaiset semmoiset painovyöt tai painevaatteet. Sitten on ihan perussäädeltävät huonekalut, säädeltävät tuolit. Voi olla esimerkiksi työpiste, jossa pystyykin tekemään töitä makuulla, jos se makuasento on istuma-asentoa helpompi niiden omien kipujen tai omien oireiden kanssa. Ja sitten siellä on se TENS-laite myös mainittuna. Sitten on erilaisia harjoituksia, mitkä voi olla omahoidon keinoja. Siellä on rentoutumista, siellä on aistiharjoituksia, tunteiden ilmaisemista, sitten semmoista kipuhetkeä. Tämä on siis meidän semmoinen, meidän lista, jota me ollaan kerätty yhdessä kipuoireisten kanssa, niin tämä kipuhetki on yhden kipuoireisen itse käyttämä keino, jolloin hän sitten oikeasti keskittyy niihin kipuihin ja pohtii hetken aikaa niitä ja kenties kirjoitteleekin niitä asioita ja tunteita, mitä niihin kipuihin liittyy. Ja sitten taas vähän niin kuin päästään niistä, tai että pää siirtyy niistä kipuajatuksista sit kohti jotakin muuta ja se hänelle toimi. Sitten siellä on tietokivusta, eli niin kuin käytiin tuolla alkupuolella läpi, niin se, että jos ei oikein tiedä, että mitä siinä omassa tilanteessa on menossa tai mistä nämä kivut johtuu, niin voi olla, että se niitä kipuja pahentaa, jolloin omahoidon keinona voi olla myös tuommoinen tiedon kivusta hankkiminen, tai sitten se voi olla myös kokemustietoa. Eli ei tarvitse olla välttämättä just asiantuntijatietoa, vaan voi olla myös sitä tietoa, mitä vertaisilta saa niistä vinkkeistä tai mikä heillä on auttanut tai miten he on jaksaneet sen sairastumisen jälkeen. Sitten on elämäntapoihin liittyviä asioita, kuten liikuntaa. Usein jotakin vesiliikuntaa pidetään kipujen kanssa semmoisena, mikä monelle tuntuu sopivan, ei toki kaikille. Sitten tuolla on mainittu rauhallinen kävely ja etäliikunta. Et jos on semmoinen tilanne, että ei pysty sitä liikuntaa tai haluaisi harrastaa jotakin ryhmäliikuntaa tai jotain liikuntaa, mutta ei oikein pääse lähtemään sinne, missä sitä harrastetaan, tai tuntuu vaikealta, että jos joutuu sieltä lähtemään kesken kaiken pois omien oireiden vuoksi, niin sitten tommonen, monelle on auttanut se etäliikunta, että sit voi ihan omaan tahtiin tehdä ilman, että kukaan näkee tai kuulee, ja laittaa vaikka välillä pausselle, jos tarvii pitää omaa taukoa. Ja sitten siellä on ruokavalio ja uni ja säännöllinen rytmi, josta Kitikin, tai jota Kitikin kertoi tuossa puheenvuorossaan käyttävänsä. Sitten on erilaisia tekemisiä, silittämistä, hierontaa, lämmön hyödyntämistä, erilaisia mieluisia tekemisiä, joilla ehkä hetken aikaa saa sitä omaa huomiota suunnattua johonkin, esimerkiksi lukemiseen tai elokuviin. Ja tällä on tauot ja rytmittäminen. Ja sitten Kiti näytti meille tuossa esimerkkiä eläinten kanssa ajan viettämisestä, kun hänellä oli koira mukana tuossa puheenvuorossa, niin eläimet on usein semmoinen, mistä monet kokee saavansa tukea niiden kipujen kanssa elämiseen, että ne eläimet voi tuntua siltä, että ne ymmärtää sitä tilannetta joskus paremmin kuin ihmiset ja on siinä vaikka lämmittämässä sitä kipeää aluetta tai muuten siinä vähän niin kuin henkisenä tukena, kun aistii, että omistajalla on tänään vaikeampi hetki. Mutta eläimistä saa hyötyä kyllä myös, vaikka ei olisi omaa eläintä ihan vaikka rapsuttelemalla naapurin koiraa tai lainaamalla, ottamalla naapurin kissan hoitoon. Sitten on sosiaaliset suhteet. Siellä on läheiset ja ystävät ja ne aiemmin mainitut vertaiset. Ja sitten tärkeää olisi semmoinen vastavuoroisuus, että kokee, että voi niissä ihmissuhteissaan saada tukea ja sitten myös olla niistä kivuista tai omasta tilanteesta huolimatta myös antavana osapuolena välillä. Et se välttämättä se kipu ei määrittelisi aina niitä kaikkia ihmissuhteita. Ja sitten mä vielä lyhyesti huikkaan meidän yhdistyksestä. Eli mä tosiaan tulin Suomen Kipu ry:stä teille kertomaan kivusta. Ja Kiti myös on meidän kokemustoimija. Ja me ollaan valtakunnallinen järjestö. Ja järjestetään kaikille kipuoireisille, eli meillä ei ole mitään diagnoosirajausta, vaan ihan kaikki oli siellä taustalla sitten suolistosairauden aiheuttamaa kipua tai semmoista kipua, jonka syytä ei vielä tiedetä tai
vaikka migreeniä, niin kaikki kenellä vaan kipuoireita on, niin on meidän toimintaan tosi tervetulleita. Ja on erilaista vertaistukea niin verkossa kuin paikallisesti, ja järjestetään webinaareja ja teemailtoja, ja tehdään vaikuttamistyötä ja tiedotustyötä. Muun muassa meillä on jäsenlehti, ja ollaan erilaisissa työryhmissä, ja sitten kokemustoimijat, kuten Kiti, käy erilaisissa tilaisuuksissa ja yhteyksissä kertomassa kivusta ja kivun kanssa elämisestä. Mutta mä kiitän tässä vaiheessa ja katson, että onko meillä yhtään kysymyksiä vai esitetäänkö Kitin kanssa kysymyksiä kenties toisillemme. Jes, kiitos todella paljon sekä Kiti että Jenni ihan todella hyvästä luennosta. Meillä on muutama kysymys tänne tullut. Ensimmäisenä on Kitille tuosta pahoinvointirannekkeesta kysymys, että mistä semmoisen voisi hankkia? Joo, eli niitä saa apteekista. Niitä voi myöskin tilata netistä. Varmaan kaikkein kätevin on kävellä apteekkiin ja ostaa semmoinen. Ja sitten apteekista saa tosiaan semmoisia kankaisia, mikä on se yleisin versio niistä, mutta mä huomasin, että Amazon.comissa oli silikonisia. Ja siinä on säädettävä se hihna, kun nehän on siis aina niin kuin, ne on tietyn, siinä niin kuin, että tämä koko sopii kaikille, eihän se ole niin oikeasti, ihmisillä on erikokoisia ranteita. Niin se on tosi kiva se silikoninen, koska se on säädettävä, ja sen lisäksi sen voi laittaa vaikka suihkuun, koska se nyt ei kastu eikä imee vettä. Jes. Sitten olisi, että mikä olisi helpottavaa, kun istuminen on vaikeaa, sekä sitten jatkokysymyksenä, että mikä helpottaisi alaselkäkipuihin? Kelle tämä kysymys oli? Ei ole määritelty. Saadaan varmaan molemmat vastata, niin haluat säkin ensin kertoa. Mulla alaselkäkipuihin suurin helpotus on tullut niinkin hassusta välineestä kuin vatsalihasvyöstä. Eli mä kävin kahdella eri fysioterapeutilla ja kuvattiin ja kaikkea. Ja ei löytynyt syytä eikä apua mun alaselkäkivuille. Mä en siis pystynyt istumaan, koska mun on sattu niin paljon. Niin minä menin johonkin vatsalihasvyön. Käytin sitä 2 päivää ja mun yli vuoden kestäneet kivut loppu siihen. Eli se jotenkin käyttää semmoisia tiettyjä lihaksia, niin ei ehkä itse päässyt käsiksi niiden liikkeiden avulla tai jotain, mutta se on niin kuin mulle auttanut eniten. Joo, tosiaan vaikea sanoa, että mikä nyt tietylle henkilölle tiettyyn kipuun auttaa, mutta että esimerkiksi jos ne kivut tulee istuessa, niin sitten voi miettiä, että onko mahdollisuutta vaihtaa istumapaikkaa, että tarviiko sen aina olla tuommoinen työtuoli, voiko tehdä istuen jumppapallolla tai satulatuolilla tai jollakin muulla istuma-alustalla kuin sitten sillä, mikä niitä kipuja aiheuttaa. Tai sitten kokeilla monia juttuja, voi myös tehdä maaten tai eri asennoissa, että saisiko sitten sitä asentoa vaihtamalla niitä juttuja tehtyä, mitä kenties istuen ei sillä hetkellä pysty. Yes. Sitten kysyttiin TENS-laitteesta, että mikä se on ja miten se auttaa vatsakipujen hoidossa. Kiti, mä tiedän, että sulla on kokemusta, niin haluatko TENSistä? Joo, eli se on siis, mä voisin periaatteessa näyttää, mutta en nyt piti tässä nousta. Se on siis semmoinen pieni laite, josta lähtee yleensä 2 johtoa, jotka jakautuu sitten vielä 2, ja sitten siinä on 4 semmoista lätkää, semmoista isompaa tai pienempää, ja niissä on semmoinen paksu geeli-juttu, ja ne tosiaan laitetaan ihoon kiinni, ja sitten sieltä laitteesta tulee semmoinen pieni sähkövirta, jota pystyy niin kun sitä voimakkuutta pystyy sitten sen laitteen kanssa niin kun säätämään. Ja se tosiaan perustuu siihen, että se sähkövirta niin kun, se antaa aivoille semmoisen häiriön,
että aivot ei koko ajan keskity siihen kipuun, tai siis anna niitä kipusignaaleja, niin sanottiin. Ja joo, no siis mä oon käyttänyt tenssiä kukautiskipuihin, mutta se nyt ei sinällään ole mikään suolistosairaus, mutta niin, enpä tiedä sitten. Joo, siinä kuvaus tenssistä. Tiedän, että joillakin se suolistosairauden aiheuttamiin kipuihin on käytössä, ja jotkut siitä kokee saavansa apua, ja jotkut sitten taas kokee, että siitä ei heidän kipuihin ole apua. Eli tämäkin, niin kuin muut kivunhallintakeinot on semmoinen, mikä sitten toiselle sopii ja toiselle ei, ja usein sen voi tietää vaan sitten, kun on itse kokeillut. Ja näitä voi siis päästä testaamaan tai saada lainaksi myös niin kuin vaikka fyssarin tai lääkärin kautta, ainakin osassa sairaanhoitopiirejä ja osassa hoitopaikkoja, niin voi jos vaikka menee kuntoutukseen, niin siellä voi olla testattavana tai voi olla, että jostakin saa lainaksi. Mutta ei myöskään ymmärtääkseni nykyään ole enää kauhean kalliita. Ei ole. Ja sitten kysyttiin vielä, että mikä on teidän Suomen Kipu ry:n tukipuhelin numero. Onko sulla se siinä jossain näppärästi ylhäällä? Joo, saaks mä sen jonnekin tonne chattiin? Tai mä en itse asiassa jostakin syystä pääse tonne chattiin, eli mä en näe näitä kysymyksiä, enkä pääse sinne kirjoittamaan. Joo, sä voit sanoa sen, niin mä voin kirjoittaa sen. Joo, siis mä ajattelen, että se löytyy ihan meidän, helpommin löytyy, kun näkee päivystysajatkin, eli se löytyy meidän verkkosivuilta, se löytyy suomenkipu.fi kautta yhteystiedot, niin heti siitä yhteystietosivulta, kun pikkasen vetää sivua alaspäin, niin sieltä löytyy sekä numero että sitten päivystysajat. Meillä tosiaan on tällä hetkellä maanantaina, keskiviikkona ja perjantaina tuommoinen parin tunnin tukipuhelin tai kipuluuri, tuo tukipuhelin nykyään on nimeltään, mutta tukipuhelin usein sitä avaa paremmin, niin siksi se on tuolla käytössä. Yes. Mä voin laittaa sen vielä tuohon loppuun, niin laittaa tuohon kommentteihin vielä sen linkin sinne tukipuhelimeen. Sitten kysyttiin Kitiltä vielä, että millainen vatsalihasvyö sulla on? Jotenkin voisi tässä näyttää, mutta se on mistäköhän mä oon sen ostanut? Mä oon siis vuosia sitten ostanut sen. Se on ihan semmoinen musta. Siinä on edessä se pieni, mistä sitä käytetään. Sen saa sieltä irti ja sen pystyy sitten lataamaan. Ja mulla ei ole siihen mitään geeliä käytössä, eli siedon sisäpuolella ne semmoiset tassut, jotka tosiaan tulee ihoa vasten, ja niihin pitää laittaa vettä, koska jos ei ole vettä, se siis niin kuin siinä välissä ei siirrä, vaan siis sähkö menee niin kuin sen läpi ihoon. Jos ei ole vettä, niin se nipistelee ihan hirveästi. Mutta siis se on jostain netistä tilattu, Suomesta kyllä, mutta niitä on erilaisia nykyään. Se mun on sen verran vanhempi, että on varmasti tullut monia uusia ja siinä on erilaisia ohjelmia ja voimakkuuttakin voi säätää. Ja se lyhimmillään kestää se ohjelma 20 minuuttia muistaakseni. Mahtavaa. Sitten voidaan ottaa vielä viimeiseksi vielä tämmöinen, että onko ummetukseen mitään hyvää ideaa, kun on huono juomaan vettä? Et löytyykö ummetukseen jotain vinkkejä? Suklaarusinat. Ja veden juonti on kyllä ihan ykkönen. Mutta jos käyttää jotain apteekista saatavia jotain, tämmöisiä, mitkä niin kuin pehmentää tai jotain, tai vaikka käyttää psylliumia, niin sen kanssa on juotava vettä, että se toimii, joten mun vastaus on suklaarusinat. Joo, suklaa on varmasti vastaus moneenkin asiaan. Ja sitten myös, mä nyt enimmäkseen tässä kivusta, tai kivun puolelta on mun tiedot ja muu, mutta semmoinen
liike ja se, että nousee välillä ylös ja vaihtelee asentoa. Ei välttämättä tarkoita, että tarvii lähteä lenkille, vaan ihan jo se, että nousee ylös ja välillä seisoskelee, koska sit se suolisto on eri asennossa seisten ja istuen ja maaten. Niin sit jos on vähän niin kuin koko ajan siinä samassa asennossa, niin sit se voi olla, että se ei ainakaan sitä tilannetta helpota. Mahtavaa. Ja kiitos vielä tosiaan Jennille ja Kitille todella erinomaisesta luennosta. Ja sekä tietenkin suuri kiitos myös kaikille paikalla olleille ja kaikista hyvistä kysymyksistä. Suuri kiitos ja kommenteista. Ja meidän seuraava asiantuntijaluento järjestetään marraskuussa keskiviikkona 16. marraskuuta tasan kello 6 jälleen, ja silloin meillä on aiheena suolistosairaudet ja kehonkuva, ja siellä meillä on asiantuntijana Heidi Kinnunen, ketä on tuttu muun muassa Instagramissa niin tiedennaisista. Niin nähdään siellä, ja erittäin hyvää keskiviikkoillan jatkoa ja erinomaista loppuviikkoa. Kiitos myös meidän puolesta. Kiitos.